Moikka kaikille! Tällä videolla mä esittelen jälleen mun viikon vaatteita. Tässä on ensimmäisenä tämmönen hamepaitayhdistelmä. Mä en omista kovin montaa maxihametta, koska mä en niitä yleensä hirveästi tykkää käyttää, mutta tää oli tosi kivan värinen ja siinä oli tommonen kiva halkio. Sitten mä samasta kankasta tehty toppi kruunas tämän yhdistelmän. Tämä yhdistelmä on siis tilattu ShopSiderista ja mä yhdistin tähän tämmöiset ihanat Kessin ballerinakengät. Nämä on aika vanhat, mutta mä käytän näitä kesällä paljon ja nämä sopii tosi monen asun kanssa yhteen. Seuraavaksi olisi vuorossa minihame, tai tämä ei ole oikeastaan hame, vaan sortsit. Mä ostin nämä aikoinaan Tallinnasta, ne on ihan tosi hauskat, ja mä yhdistin näihin tämmöisen mustan lyhyen teepaidan, joka ei peitä noita kauniita kultaisia nappeja. Minihamena taisi mun mielestä aivan liian lyhyt, mutta onneksi täällä on nämä sortsit alla, ja mitään pitkää paitaa ei tosiaan tämän kanssa kannata minun mielestä pitää, ettei peiti nuo kauniit napit. Sitten olisi vuorossa tämmöinen oranssi-sininen mekko, jonka mä tilasin aikoinaan Miennai kutsuilta vuosia sitten. Tämä on tosi ihanaa joustavaa materiaalia. Tässä näkyy nämä värit vähän paremmin. Ja mä yhdistin tähän tämmöiset ihanat Marco Tozzin sandaalit, jossa on just samat värit, mitä tuossa mekossa. Mä ostin nämä sandaalit aika vasta, koska ne oli niin ihanan väriset. Mä tykkään käyttää näitä kaikkien oranssien vaatteiden kanssa ja yhdistän niihin vielä kultaisia koruja. Sitten olisi vuorossa tämmöinen ihanan värinen Donna Karan mekko, jonka mä tilasin aikoinaan netistä 70% alennuksella, niin mä raskin tämän ostaa. Tätä ei vaan silloin löytynyt mun koossa, joten mä jouduin tilamaan yhtä numeroa isomman ja pienennytin tämän sit ompelijalla ja hän teki tosi hyvää työtä. Mä yhdistin tähän mekkoon mun ihanat leekokorvikset, jotka mä tilasin mun ystävän tyttäreltä. Sitten olisi vuorossa tämmöinen pirteän värinen haalari, jonka mä tilasin netistä ehkä vuosi sitten, Buffalo-merkkinen. Mä oon aika varma, että mä tilasin tän Zalandosta. Mä en yleensä hirveästi käytä haalareita, mutta tää oli niin ihanan värinen, että mulla oli pakko tää saada. Ja mä yhdistin tähän tämmöiset mustat balleriinat. Kaulakoru on H&M:ltä ja korviksissakin on punaiset kivet. Mä yhdistän tämän haalarin kanssa yleensä mun mustan Miennai-jakun. Tämä on tosi ihana päällä joustavaa materiaalia. Mun mielestä tämä kruunaa tämän asun tosi hyvin ulkona. Sitten nois luvassa lisää raikkaita, kirkkaita värejä. Tässä on tämmöinen ihan Desigual-merkkinen hame ja musta teepaita. Tämä hame on tämmöinen moniosainen. Tämä laskeutuu kivasti, tosi hauskan mallinen. Mä yleensä tungen paidan tämän hameen kanssa tuonne hameen sisään, jotta näkyy tämä kaunis kuvio ja kauniit värit, mitä tässä hameessa on. Voisi tätä teepaitaa periaatteessa pitää tässä päälläkin, mutta jotenkin se on vähän mun mielestä kökömmän näköinen. Sitten olisi vuorossa urheiluasu tältä viikolta, Caritran leggingsit ja sokpaita. Ja tuo paita sopii tosi hyvin yhteen näiden leggingsien kanssa, koska niissä on melkein samaa väriä. Mulle värit ja niiden yhdistäminen on tosi tärkeää ja hauskaa. Aika värikäs viikko ollut tämä viikko. Ihan lopuksi mä haluan näyttää nopeaa vielä mun uuden vyölaukun. Yleensä vyölaukut on aika rumia, mutta mä löysin tämmöisen kivan lättänä mallin. Tää on tosi näppärä ulkomailla tai reissatessa. En mä tätä ehkä muuten arjessa käyttäisi, mutta tänne voi laittaa vaikka passin, rahaa ja sit pitää reppua selässä, jos matkustaa pitemmälle. Sinne reppuun voisit laittaa vähemmän arvokkaita tavaroita. Mä ostin tämän Turun keskustasta yhdestä loppuun myynnistä. Mutta tämmöisiä vaatteita tällä viikolla. Moi moi!